yksi mies, jonka aika on jättänyt taakseen. Musta alkaa tuntua, että mä oon liian vanha tällaiseen. Markus, älä sano noin. Maailma, joka ei kaipaa sankareita. Kai sä ymmärrät, että me tarvitaan sua nyt enemmän kuin koskaan. Mutta kun mä en pysty siihen. Paikassa, jossa toivo on jo melkein kuollut. Hei, kato, kun mä ajan tälleen Timo. mopolla. Ja sit tässä on Timo. Timo, nyt vittu turpa kiinni! Elää legenda. Terve, tytö! Make, ihanaa, musta tuntuu, että mä pyörin. No näkyy, kun sä oot tommonen lukka. No, tytöt. Te voitte vuorotellen hyppää mun rakkauden seipääseen ja sen jälkeen mennään meille kuuntelemaan Chilla-fämmää. Maken paluu. Keväällä 2011. Chill FM:llä.